No, nyt tämä kisa meni mun mielestä ihan hyvin, että eka kerta, että pystyin taistella ryhmässä, ja se on tosi tärkeää, että saa sitä oppia ryhmässä taistelemisesta, ja koko ajan tehtiin parhaamme, ja ensimmäiset 10 kierrosta oli niin kuin sille aika ok pysyä siinä ryhmän perässä ja pysyä siinä ryhmässä, mutta sitten loppuun kohti tuli vähän vaikeampaa, mutta mä silti pystyin pysyä siinä ryhmässä, ja mä oon onnellinen siitä, että mä pysyin siinä ryhmässä, mutta mä olisin halunnut saada vähän paremman sijoituksen tuossa lopussa, koska se oli mahdollista, ja mä uskon, että tää on tosi hyvä kisa nyt, että mä sain paljon oppia, ja nyt tänä viikonloppunakin on tullut tosi paljon oppia ja tehty paljon töitä ja ollut vaikeita alkuun ja mennyt koko ajan parempaan suuntaan, niin nyt tämä viikonloppu, niin mä oon ihan tyytyväinen tästä viikonlopusta, ja nyt ensi viikolla sitten on Barcelona ja tehdään siellä sitten parhaamme.